senkin suhteen. Päästetään seuraavaksi ääneen Valtteri Bottas ja Kimi Räikkönen. Vähän tuossa loppumetreillä lipes. No joo, että vähän suti varmaan kanttarin päällä ja ei ehtinyt oikein tehdä mitään, että siinä oli sitten se kaide aika lähellä, niin se meni sinne. Mikä muuten jäi fiilis tästä Bahrainin testistä? No tietenkin on menty eteenpäin viime testistä ja opittu kaikkea ja tietenkin paljon kehitetty noita elektroniikkapuolta ja se on mennyt parempaan suuntaan. Tietenkin meillä on vieläkin matkaa siihen, mitä me halutaan, mikä olisi ideaali, mutta varmaan kaikilla on sama asia. Että tänäänkin ei meillä ollut mitään ongelmia oikeastaan, että kun käytiin vähän eri juttuja, katsottiin miten se muuttaa autoa sun muuta. Että tietenkin enemmän halutaan kierroksia, mutta ei se ollut mistään viosta kiinni. Minkälaista työtä jäi jäljelle vielä noille 4 viimeiselle päivälle? No vähän kaiken näköistä oikeastaan, että katsotaan, että me aika paljon saatiin varmaan ideoita tänään ja yritetään saada ne sitten kohdalle seuraavaan testiin ja katsotaan mihin päädytään.